No niin, nyt tämmönen Indomie Nuudeli Instant Mi Goreng Hot and Spicy on tässä. Tässä oli mukana tämmösiä seasoning powderia löytyy, chiliä. Sitten tässä on vielä kolmessa paketissa oli öljyä ja kuivattua sipulia ja sesam juttua. Nyt se on mennyt tonne noin huiskentelemaan, vähän sekoittelen tätä tällä haarukalla, niin ei ole niin klimpeissä. Kohta maistetaan tää, oli kai 2 tai 4 minuuttia. Tässä se on nyt lautasella, vähän sekoitetaan vielä ennen maistamista. No niin, tässä on nyt sekoitettu sitten, aika pieni satsi tästä tuli, enemmän tämmönen välipala henkinen. Ei tää niin tulista oo kuin ajattelin, ehkä se chili tuota iskee jostain kohdasta. Aika mauton itse asiassa, voitohan tää on vanhentunut myös. Perus nuudeli, ei siinä sen kummempaa. 3/5.